Vuosikymmenten ajan Kentin herttua pysyi taka-alalla olevana hahmona, hiljaisena, kuuliaisena ja huomiotta jätettynä. Mutta nyt hän on aiheuttanut kuninkaallisen maanjäristyksen. Yhtäkkiä hän siirtää esi-isiensä omaisuuden, ei välittömille perillisilleen, vaan nuorimmalle, Windsorin prinssi Louiselle. Miksi korkea-arvoinen kuninkaallinen rikkoisi perinteen niin dramaattisesti? Ja mikä salainen haava piilee tämän päätöksen pinnan alla? Ennen kuin perehdymme syvemmälle siihen, mitä tämä todella tarkoittaa kuninkaalliselle perheelle, muista tilata kanava, jotta et missaa yhtäkään päivitystä. Kentin herttua ei ole koskaan ollut spektaakkelimies. Hänen perintönsä, vaikka se olikin kuninkaallisen veren kyllästämä, oli leimattua enemmän omistautumisen kuin hallitsevuuden kautta. Aina läsnä, harvoin valokeilassa, hän seisoi monarkkien varjoissa, hiljaa toimien perinteen tukipilarina. Niinpä, kun uutinen levisi ensin kuninkaallisten käytävien hiljaisen kuiskauksen ja sitten vuodetun lakiasiakirjan kautta, kukaan ei voinut aivan uskoa sitä. Herttua oli sekä mullistavalla että symbolisella siirrolla siirtänyt valtavan määrän kuninkaallista omaisuutta, mukaan lukien historiallisia kartanoita, jotka olivat aikoinaan sidoksissa hänen sukunsa, ei lapsilleen tai lähisukulaisilleen, vaan lapselle, joka oli tuskin tarpeeksi vanha lukemaan. Prinssi Louis Young. Näennäisesti välinpitämätön, mutta silti valittu. Allekirjoitustilaisuudessa ei ollut kameroita, ei kuninkaallisia fanfaareja, vain ikääntyvä herttua, oikeusavustaja ja asiakirja, joka sytyttäisi liekit monarkian joka kolkassa. Kun yksityiskohdat nousivat pintaan, ne eivät olleet vain yllättäviä, vaan niihin oli koodattu syvempi merkitys. Siirtoon sisältyi asuntoja, joilla oli vuosisatoja vanhoja yhteyksiä Kentin sukuun, eikä sitä tehty välttämättömyydestä tai laillisesta pakon sanelemana. Tämä oli harkittu ja laskelmoitu päätös, herttuan yksityiskirje, joka oli hiljaa livahtanut kuninkaallisen kirjeenvaihdon holviin, sisälsi kylmäävän lauseen, joka kaikui kovemmin kuin mikään puhe. Tämä on tulevaisuutta, ei menneisyyttä varten. Se ei ollut ohimenevä huomautus. Se oli julistus, joka viittasi pois vallitsevasta kuninkaallisesta nokkimisjärjestyksestä kohti jotakin profeetallisempaa, ehkä jopa kostonhimoisempaa. Vielä kummallisempaa oli Beatricen ja Eugenien ympärillä vallinnut hiljaisuus. Kumpaakaan ei mainittu testamentissa. Kumpikaan ei ollut läsnä missään asiaan liittyvissä kokouksissa. Ja kun avustajat painostivat herttuan vastausta, hänen sanottiin olevan kylmä ja lopullinen. He eivät ole osa tätä näkyä. Nuo sanat kirpaisivat entistä terävämmin tulevina päivinä. Palatsin muurien sisällä kuiskaukset muuttuivat varoituksiksi. Henkilökunta puhui kauan sitten haudatusta vihanpidosta, joka liittyi vuosikymmeniä aiempiin tapahtumiin, jotka olivat murskanneet kuninkaallisen luottamuksen. Se, mikä oli aiemmin pidetty merkityksettömänä perhejännitteenä, näytti nyt jättäneen syvempiä arpia kuin kukaan oli tajunnut, ja nyt yhdellä kynänvedolla. Herttua oli tehnyt selväksi, kenelle hän oli uskollinen. Kuninkaalliset sisäpiiriläiset kuvailivat välitöntä hämmennystä ja pidättelyä. Lakitiimit yrittivät varmistaa asiakirjojen oikeellisuuden. Kuninkaan neuvonantajat yrittivät yllättyneenä vääristellä tarinaa ennen kuin tabloidit ehtivät käyttää sitä aseena, mutta oli liian myöhäistä. Tarina oli livahtanut halkeamien läpi, ja sen mukana tuli myrsky, joka pyyhkäsi läpi jokaisen kuninkaallisen perheen sukupolven ja ravisteli perinnön, kunnian ja perinnön todellisen merkityksen perusteita. Mutta jokaisen äkillisen kuninkaallisen liikkeen takana on syvempi historia, ja tämä historia ulottuu aina kuningatar Elisabetin ehtoovuosiin asti. Kauan ennen Louisien syntymää, ennen kuin Beatrice ja Eugenie tekivät ensimmäiset julkiset kävelyretkensä, Windsorin suvussa kyti jännitteitä. Yleisön huomaamatta juurtui yksityinen kaunan kanta, jota Kentin herttua ei koskaan todella antanut anteeksi. Mitä tapahtui noina unohdettuina vuosina, jotka kylvivät siemenet tälle räjähdysmäiselle petokselle? Ymmärtääksemme nykyisen repeämän meidän on palattava prinsessa Dianan kuoleman jälkimaininkeihin, aikaan, jolloin monarkia horjui uudelleen keksimisen ja jäykkyyden välillä, samalla kun julkisuuden henkilöt, kuten prinssi Charles, prinssi William ja kuningatar itse, nousivat valokeilaan. Kentin herttua, vaikka olikin suvun korkein, huomasi vähitellen jäävänsä taka-alalle. Hänen velvollisuuden tuntonsa pysyi lujana, mutta hänen läsnäolonsa kuninkaallisissa asioissa muuttui yhä muodollisemmaksi. Ajan myötä hänen osallistumisensa tärkeisiin keskusteluihin hiipui, ja kuiskaukset alkoivat kiertää, että hänen sukuhaaransa oli hiljaa vaipumassa unholaan, ja
Näiden kuiskausten takana seisoi prinssi Andrew, itsevarma, hallitseva eikä koskaan peitellyt kunnianhimoa. Andrewn kasvava vaikutusvalta keskeisissä kuninkaallisissa tehtävissä sai herttuan tuntemaan itsensä syrjäytetyksi, ellei jopa kokonaan pois pyyhityksi. Jännitteet kiristyivät 2000-luvun alussa, kun Andrew alkoi saada määräysvaltaa tiettyihin kuninkaallisiin tehtäviin ja tapahtumiin. Palatsin lähipiirilähteet kertovat herttuan ilmaisseen huolensa siitä, että kuninkaalliset vastuut olivat muuttumassa vähemmän palvelua ja enemmän itsesuojelua koskevaksi. Miesten välinen kuilu syveni hyväntekeväisyysjärjestöjen valvontaan ja seremoniallisiin rooleihin liittyvien erimielisyyksien vuoksi. Sisäpiiriläisten mukaan käännekohta koettiin kuitenkin, kun yliopistosta vastavalmistunut prinsessa Eugenie tiedusteli yksityisesti herttuan nuoruuteen aikoinaan liittyvästä kuninkaallisesta residenssistä, maaseutukartanosta, joka oli täynnä lapsuusmuistoja ja varjeltua sentimentaalisuutta. Pyyntö, jonka kerrottiin olevan tuleva avioliiton koti, sai jäätävän kieltäytymisen. Seurauksena oli huomattavan viileä jakso Kentin ja Yorkin välillä. Hän ei koskaan puhunut tapahtumasta julkisesti, mutta hänen lähipiirinsä kertoivat, että jokin muuttui tuon päivän jälkeen. Vuosia myöhemmin, kuningatar Elisabetin platinahääpäivänä, tapahtui hetki, joka järkytti herttuaa näkyvästi. Kamerat eivät tallentaneet sitä, mutta läsnäolijat muistavat hänen seuranneen etäältä, kun kuninkaallinen ydinryhmä seisoi yhtenäisenä. Carle, Camilla, Wilhelm, Katariina ja heidän lapsensa, Beatrice ja Eugenie, seurustelivat lähistöllä näkyvästi, mutta eivät keskeisessä asemassa. Ja herttua, vaikka hänet oli kutsuttu, sai tuskin huomiota. Jotkut arvelevat, että juuri sillä hetkellä hän näki seinälle kirjoitetun, kuka määrittelisi tulevaisuuden ja ketkä jätettäisiin jälkeen. Seuraavien kuukausien aikana hän alkoi katkaista siteitä sekä emotionaalisesti että muodollisesti. Hän sai hiljaisesti tukea prinsessa Annelta ja prinssi Edwardilta, jotka molemmat tunnettiin järkiperäisestä lähestymistavastaan ja horjumattomasta velvollisuuden tunnostaan. Hekin olivat kokeneet vuosia syrjäytymistä kovempien kuninkaallisten äänien taholta. Yhdessä he muodostivat äänettömän liiton unohdetuista, kolmikon, jota eivät yhdistä kosto, vaan periaatteet. Anne kuvaili aikoinaan Kentin hiljaisuutta ukkonen jylinää kovemmaksi, ja Edward kehotti häntä jättämään jälkeensä jotain merkityksellistä. Jopa Camillan kerrotaan aikoinaan vähätelleen Kentin perinnön pitäen sitä historian sivuna, ei tulevaisuuden sivuna. Kommentti, jonka jotkut uskovat sinetöineen hänen kohtalonsa miehen silmissä. Tuo hiljainen loukkaus on saattanut kovettaa herttuan päättäväisyyttä kirjoittaa tulevaisuus uudelleen. Ei sanoin, vaan perinnöllä. Mutta jos menneisyys selittää motiivin, todellinen järkytys piilee siinä, kenet Kent päätti kruunata perinnöllään, pojan, joka oli tuskin lastentarhasta valmis. Hän on seuraavan kuninkaan nuorin lapsi. Ilkikurinen ilme Buckinghamin parvekkeella. Mutta miksi Kentin herttua valitsi juuri hänet muinaisten kuninkaallisten omaisuuksien perilliseksi? Tämä ei ollut suosimista, se oli lausunto. Ja symbolika on voimakkaampaa kuin sitä ympäröivä hiljaisuus. Samalla kun maailma usein keskittyy tyhjänpäiväisyyteen ja runsauteen, prinssi Louis valtasi hiljaisesti odotuksia ylittävän tilan. Syntyneenä kuninkaalliseen perheeseen, mutta ilman kruununperimyksen välitöntä taakkaa, hän edusti jotain harvinaista. Puhtautta, potentiaalia ja tyhjä taulu, jota ei leimannut kiistat. Kun julkinen kiintymys nuorinta Cambridgein herttua kohtaan kasvoi pilviin, Kentin herttuan lähimmät alkoivat huomata hienovaraisen muutoksen. Hän tarkkaili Louiseta hiljaisella intensiteetillä tapahtumissa, tarkkaili tämän vuorovaikutusta, ja eräässä silmiinpistävässä hetkessä puutarhaseremonian aikana hän kuulemma kuiskasi adjutantille. Hän kantaa mukanaan jotakin, minkä muut olivat kadottaneet. Pojan sukutausta ei ollut se, mikä oli tärkeää. Tärkeintä oli hänen etäisyytensä palatsin peleistä, poliittisesta juonittelusta ja sukupolvien tahrat, jotka olivat tummentaneet kuninkaallista perintöä. Pian pinnalle levisi kuiskauksia herttuatar Catherinen kasvavasta läheisyydestä herttuaan. Kiinteistön siirtoa edeltävinä viikkoina hänet nähtiin tekevän yksityisiä vierailuja Windsorin ja Kentin henkilökohtaisessa asunnossa, usein ilman mediahuomiota. Aides kuvaili tapaamisia lämpimiksi, epätavallisen avoimiksi ja ajoittain tunteellisesti raaoiksi. Catherine, joka tunnettiin mahdollisesta lähestymistavastaan vanhemmuuteen ja kuninkaallisiin velvollisuuksiin, oli pitkään ihailut Kentin uskollisuuden tunnetta, mutta syvemmän yhteyden sytytti Louis itse. Yhdellä salaisella vierailulla, historiallisella kartanolla lähellä Norfolkia, Kent kutsui Catherinen ja Louisin kävelylle maille. Tapahtuneesta, jota ei koskaan virallisesti dokumentoitu, tuli käännekohta.
Louisin kerrotaan pysähtyneen kartanon sotamuistomerkillä ja kysyneen kiveen kaiverretuista nimistä. Herttua, jota pojan aito uteliaisuus jo ennestään liikutti, kertoi myöhemmin uskotulle, että Louisin hiljainen kunnioitus tuntui siltä kuin monarkia olisi muistanut itsensä. Kentin lähipiiri alkoi ymmärtää, ettei kyseessä ollut mikään impulsiivinen lahja. Se oli tarkoituksellinen merkityksen uudelleenjako. Louisiassa hän näki jonkun, jota skandaalit eivät olleet vielä koskettaneet, joka oli edelleen viaton valtapeleistä ja oikeuksien jakamisesta, jotka olivat rikkoneet niin monia perhesiteitä. Toisin kuin muita, Louieta ei ollut vielä käytetty poliittisena pornona. Herttua näki tämän lapsen paitsi tulevaisuuden symbolina, myös monarkian kipeästi tarvitsemana lunastuksen kaarena. Se oli enemmän kuin perintö. Se oli toivoa. Ja tuon toivon mukana tuli vastakohta. Kentin yksityiskirjeen vaihdossa oli läsnä hiljaisia, mutta kiistattomia pistoja. Hän kuvaili valitsemansa perillistä poikana, joka tietää ystävällisyyden olevan ennen asemaa, velvollisuuden olevan ennen suosion osoituksia. Nuo repliikit, vaikka niissä ei koskaan mainittu nimiä, osuivat selvästi Beatricen ja Eugenien julkisten persoonallisuuksien ytimeen. He nousivat esiin kiistojen keskellä, olivat muovautuneet heidän isänsä kunnianhimojen mukaan, ja heitä syytettiin usein oikeudenmukaisesti tai laittomasti kuninkaallisen elämän tarjoamien ansojen nauttimisesta ilman sen vaikeuksien kestämistä. He olivat vastakohta kaikelle, mitä Kentissä nyt arvostettiin. Muutto ei koskenut pelkästään perintöä. Se oli nuhde. Kun Louis nousee epätodennäköisenä perijänä valtaistuimelle, Beatrice ja Eugenie ovat tyrmistyneitä, ja heidän reaktionsa muuttaa perinnön skandaaliksi. Heidät kasvatettiin nykyaikaisiksi kuninkaallisiksi, tyylikkäiksi, anteliaiksi ja julkisesti viimeistellyiksi. Mutta palatsin ovien takana Beatrice ja Eugenie ovat yllättyneet Herttuan päätöksestä. Heidän raivonsa on hiljaista, mutta se kiehuu. Ja nyt palatsin avustajat väittävät, että he saattavat harkita omaa radikaalia kuninkaallista kapinaansa. Se, mikä alkoi järkyttyneenä epäuskona, muuttui nopeasti sydänsuruksi. Eugenien, joka tunnettiin tyyneydestään ja hienotunteisuudestaan, kerrotaan romahtaneen yksityisesti kuultuaan uutisen. Eräs nimettömänä puhunut avustaja väitti huutaneensa, hän ei edes varoittanut meitä, ennen kuin ryntäsi ulos yksityistoimistostaan kyyneliin. Kyse ei ollut vain omaisuuden menetyksestä. Se oli paikan, tunnustuksen ja perinnön menetyksestä. Vuosien ajan sisaret työskentelivät väsymättä etäännyttääkseen itsensä isänsä varjosta ja muokatakseen julkisuuskuvansa hyväntekeväisyyden, taiteen ja diplomatian avulla. Mutta nyt tuo ponnistus näytti merkityksettömältä. Kentin Herttuan ele ei vain jättänyt heitä huomiotta, vaan se pyyhki heidät pois tulevaisuudesta, jonka he uskoivat ansainneensa. Beatricen vastaus oli yhtä paljastava. Hän oli määrätty osallistumaan korkean profiilin hyväntekeväisyysgaalaan päiviä ilmoituksen jälkeen, mutta perui esiintymisensä äkillisesti ilman selitystä. Päätös lähetti aaltoja kuninkaallisten PR-kanavien kautta, mikä laukaisi spekulaatioita ja paniikkia. Kun hänen edustajiaan painostettiin, he vetosivat henkilökohtaisiin velvoitteisiin, mutta sisäpiiriläiset tiesivät paremmin. Kyseessä ei ollut pelkkä poissaolo, vaan protesti, ja heidän tyytymättömyyttään ruokki hiljainen mutta itsepintainen työ kulissien takaa. Prinssi Andrew. Useimmat julkiset velvollisuudet riistettynä, mutta aina strategina toiminut Andrew kehotti tyttäriään vastustamaan voimakkaasti. Hän näki Herttuan muutoksen nöyryytyksenä paitsi tytöille myös itselleen. Perinnöstä pakkomielteisesti huolehtivalle miehelle, Kentin verilinjan poissulkeminen oli suora isku Yorkin suvun nimelle. Taustalla Sarah Ferguson nousi esiin odottamattomana uhmakkaana äänenä. Vaikka hän oli pitkään ollut taka-alalla kuninkaallisissa asioissa, tämä hetki herätti hänessä jotakin. Hän kutsui Herttuan päätöstä syvästi epäkunnioittavaksi yksityispiireissä ja tarjosi horjumatonta tukea tyttärilleen. Joidenkin mukaan Fergie järjesti ensimmäisen strategiakokouksen Royal Lodgessa, kokoontumisen, joka toi Beatricen, Eugenien ja Andrewn yhteen päättämään seuraavista askeleistaan. Seurasi sarja vaiettuja kokouksia, salakirjoitettuja kirjeenvaihtoja ja jopa keskusteluja ulkopuolisten neuvonantajien kanssa. Siskokset eivät enää hakeneet selvyyttä. He valmistelivat vastausta. Vihan ja loukkaantumisen alla oli kuitenkin jotakin tuskallisempaa petosta. Beatrice ja Eugenie eivät olleet menettäneet vain omaisuuttaan. He olivat menettäneet uskonsa järjestelmään, jonka puolesta he olivat taistelleet. Poissulkeminen ei ollut vain testamentista.
Se oli tulevaisuudesta, johon he luulivat kuuluvansa. Heidän silmissään Kent oli tehnyt moraalisen tuomion, jonka mukaan heidän verensä ei riittänyt, heidän ponnistelunsa eivät olleet arvoisia ja heidän sukujuurensa sopimaton. Ja mikä pahinta, korkea-arvoiset kuninkaalliset eivät olleet kyseenalaistaneet tätä arviota. Ei puhelua Karlelta, ei viestiä Wilhelmiltä, pelkkää hiljaisuutta. Mutta kyse ei ole vain maasta, kyse on uskollisuudesta. Ja Kentin herttuan viimeiset sanat paljastavat paljon räjähdysherkemmän agendan. 1 sinetöity kirje, 1 tunnustus, 1 musteella uudelleen kirjoitettu perintö. Kun herttuan käsinkirjoitettu kirje ilmestyi palatsin käytävillä, sisäpiiriläisten mukaan Karle kalpeni. Camilla ryntäsi pois ja Wilhelm vaati sen lukittavaksi. Mitä siinä luki ja miksi se oli kohdistettu niin erityisesti Andrewn tyttäriin? Kentin herttuan yksityisen työpöydän alimmassa laatikossa, vanhojen valokuvien ja kuluneiden kirjeenvaihtajien alla, makasi kermanvärinen kirjekuori, joka oli osoitettu vain niille, jotka ymmärtävät. Sitä ei ollut tarkoitettu julkisuuteen. Sitä ei ollut tarkoitettu hovin hyväksyttäväksi. Se oli tarkoitettu kruunun omalle tunnolle, viimeiselle tilinteolle, jonka oli kirjoittanut mies, joka oli viettänyt elämänsä seuraten monarkian murtumista sisältäpäin. Avausrivi iski vasaran voimalla. Tämä on kauan odotettu tilinteon teko, ja näillä sanoilla herttua katkaisi kaikki puolueettomuuden illuusiot. Tämä ei ollut vain selitys, se oli syytös. Kirje soljui miehellä, joka oli odottanut vuosikymmeniä puhumistaan. Terävin, harkituin lausein hän tuomitsi sukupolven, joka oli kasvatettu oikeuksissa, ei kestävyydessä. Vaikka hän ei koskaan nimennyt Beatricea tai Eugeniata suoraan, hänen sanojensa heittämät varjot olivat ilmeisiä. Hän kirjoitti etuoikeudesta ilman velvollisuuksia ja kunniasta ilman perintöä, polttavan tuomion niistä, joiden hän uskoi syntyneen asemaan, mutta jotka eivät olleet kyenneet kantamaan sen taakkaa. Kaikkein kummittelevin lause, jota nyt lainataan palatsin saleissa kunnioituksen ja pelon sekoituksella, kuului yksinkertaisesti: veri ei ole aina rehellisyyttä sakeampaa. Se oli lause, joka sai Camillan vetäytymään yksityisiin tiloihinsa ja vaiensi jopa uhmakkaimmat äänet Yorkin leirissä. Mutta kirje ei viipynyt katkeruudessa. Se tarjosi selkeyttä vision restauraatusta prinssi Louisen kautta. Herttua kuvaili häntä Windsorin selkeyden viimeiseksi valoksi. Lause, joka herätti hämmennystä, kunnes yksi näkyvästi järkyttynyt neuvonantaja huomautti: hän ei näe Louisita prinssinä, vaan nollautuneena. Herttuan kielenkäyttö antoi ymmärtää, että Louisissa hän näki kaiken, mitä monarkia oli menettänyt: viattomuuden, kurinalaisuuden ja kyvyn hiljaiseen voimaan. Häneen ei tehnyt vaikutusta ikä tai suku, vaan henki. Ja Louisiassa hän uskoi, että Windsorin suvulla oli viimeinen tilaisuus toipua skandaaleista ja rappiosta. Ehkä järkyttävin oli kohta, joka viittasi yksityisiin keskusteluihin kuningatar Elisabetin itsensä kanssa. Herttua väitti, että kuningatar oli viimeisinä vuosinaan hiljaa ilmaissut epäilyksiään ja huolensa siitä, että jotkut perheenjäsenet olivat tottuneet liikaa esirippuun kruunun sijaan. Olipa totta tai ei. Tuo yksi lause heitti pitkän varjon. Niille, jotka yhä takertuivat kuninkaallisiin etuoikeuksiin ilman sisältöä, kirje luki tuomiona. Niille, jotka pyrkivät säilyttämään tulevaisuuden, siitä tuli suunnitelma. Musteen kuivuessa ja sanojen levitessä monarkia järkkyi. Ei siksi, että Kentin herttua olisi puhunut, vaan koska hän oli tehnyt sen musertavan selkeästi. Tästä ei enää peräänny, ei uudelleen tarkastelua, ei eleganttia kieltämistä. Kirje oli kuin lopullinen testamentti mieheltä, joka oli seurannut liian kauan hiljaisuudessa ja päättänyt lopussa karjua. Jos kirje oli pommi, reaktiot olivat vapinaa, eikä kukaan kuninkaallinen järkyttynyt enemmän kuin kuningas Karle itse. Hän on kuningas, monarkki, joka nousi skandaalista itsevaltiaaksi, mutta edes Karle ei pystynyt hallitsemaan tätä. Herttuan päätös herätti henkiin jokaisen luurangon kuninkaallisesta vaatekaapista. Ja nyt herää kysymyksiä Karlen omasta roolista herttuan työntämisessä prinssi Louiseta kohti. Tiesikö kuningas? Vai onko hän seuraava? Kent arvioi hiljaa. Palatsin muurien takana tapahtunut reaktio oli välitön ja kuningas Karlelle täysin epätyypillinen. Ilman julkista sanaa hän määräsi harvinaisen sulkutilan kaikelle palatsin viestinnälle. Lehdistötiimit vedettiin pois. Tiedotteet vaiennettiin. Kaikki herttuan omaisuuden siirtoja koskevat tiedustelut ohjattiin hiljaisuuteen. Huolellisesti laadittujen lausuntojen varaan rakennetulle monarkialle tämä pimennys lähetti signaalin, joka oli voimakkaampi kuin mikään virallinen vastaus. Jokin oli mennyt joko pahasti pieleen tai pahasti oikein, riippuen siitä, kuka tarkkaili. Kuninkaan päätös vetäytyä ei ollut heikkous.
Se oli strategia ja joillekin syyllisyys. Lähipiirin lähteet vahvistivat, että Carle oli vieraillut Kentin herttuan luona vain viikkoja ennen papereiden allekirjoittamista. Tapaaminen oli kalenterin vastainen, hiljainen ja omituisen lyhyt. Avustajien ei sallittu tulla huoneeseen, ja kun kuningas astui ulos, hän oli näkyvästi kalpea. Kukaan ei tiedä, mitä sanottiin, mutta jälkimainingeissa Kent vetäytyi useista julkisista tapahtumista, ja Charlesista tuli epätavallisen keskittynyt prinssi Louiseta koskeviin tuleviin suunnitteluasiakirjoihin. Se ei ollut pelkkää sattumaa, ja nyt palatsi on jakautunut kahtia niiden välillä, jotka uskovat kuninkaan hienovaraisesti hyväksyneen muuton, ja niiden, jotka pelkäävät hänen tulleen yhtä yllätetyksi kuin muutkin. Charlesilla on pitkään ollut henkilökohtaisia epäilyksiä Yorkin sisaruksista, sen verran tiedetään. Perijänä hän oli hiljaa ilmaissut huolensa heidän roolistaan instituutiossa ja viitannut heihin usein hiipuvan järjestyksen symboleina. Vuosien ajan hän taisteli kulissien takana virtaviivaistaakseen monarkiaa. Vähemmän kasvoja, tiukempi valvonta, selkeämmät seuraajalinjat. Beatrice ja Eugenie, vaikka heitä rakastettiin jossakin julkisissa piireissä, eivät sopineet tuohon tulevaisuuteen. Ja nyt herttuan päätös oli saavuttanut sen, mitä Carle ei itse voinut ottaa riskillä. Heidät oli karsittu pois nostamatta sormeakaan. Mutta kuninkaan hiljaisuus on luonut omat vaaransa. Lakimiehet ovat alkaneet tutkia omaisuuden siirtymisen heijastusvaikutuksia ja pelkäävät, että se voi johtaa ei-toivottuun kuninkaallisten perintölakien tarkasteluun. Mediastrategit varoittavat hallitsemattomasta narratiivista, jonka mukaan monarkia kirjoittaa nyt perintöään uudelleen henkilökohtaisen koston, eikä velvollisuuden tunnon vuoksi. Ja vielä huolestuttavampaa on, että on levinnyt huhuja, joiden mukaan prinssi William oli tietoinen Kentin aikeista ennen ketään muuta. Williamin lähimmät ihmiset eivät ole ainoastaan tietoisia asiasta, vaan myös hiljaa hyväksyvät sen. He kuvailevat häntä harkituksi, päättäväiseksi ja yhä suojelevammaksi lähimpien perheidensä imagoa kohtaan. Jos kuningas ja hänen perillisensä näkevät prinssi Louisissa paitsi lapsen, myös strategisen uudelleenjärjestelyn, Kentin päätös ei ehkä ollutkaan niin omituinen. Kyseessä saattoi olla kuninkaallinen suunnittelu. Silti Charles on tiukalla tiellä. Jos hän myöntää osallisuutensa, häntä syytetään syrjinnästä ja manipuloinnista. Jos hän kieltää sen, hän saattaa vaikuttaa voimattomalta korkea-arvoisen kuninkaallisen perheen kapinan edessä. Joka tapauksessa valtaistuin on jälleen tarkastelun kohteena. Ei sen vuoksi, mitä se on tehnyt, vaan sen vuoksi, mitä se salli tapahtua suljettujen ovien takana. Ja monarkille, joka taisteli niin kovasti kruunun arvokkuuden palauttamiseksi, herttuan rohkea teko saattaa vielä osoittautua hänen vaarallisimmaksi testikseen. Monarkkien edetessä varovasti toinen kuninkaallinen seuraa tilannetta varjoista, valmiina muokkaamaan hallitusta jälleen kerran. Hän rakensi hallituskautensa kärsivällisyyden ja hiljaisuuden avulla, mutta ei tällä kertaa. Kuningatar Camillan kerrotaan olevan raivoissaan. Herttuan teot eivät ainoastaan halveksi hänen läheisiä liittolaisiaan, vaan nostavat Katarinan pojan kaikkien odotusten yläpuolelle. Tämä ei ole pelkästään henkilökohtaista. Kyseessä on hiljainen sota, ja Camilla suunnittelee seuraavaa siirtoaan. Camilla hallitsi vuosien ajan hienotunteisuuden taidon. Hän selvisi kiistojen läpi välttämällä suoraa vastakkainasettelua ja antamalla ajan ja hiljaisuuden tehdä tahtonsa. Mutta Kentin herttuan mullistava siirto murskasi tuon strategian. Palatsin sisäpiirilähteiden mukaan hänen raivonsa ei ollut pelkästään taantumuksellista, se oli tulivuoren purkausta. Yksi keskeisistä laukaisevista tekijöistä on kiusallinen asema, johon Eugenien laaja vaikutusvalta nyt joutuu. Eugenien aviomies Jack Brooks, jota pitkään pidettiin Camillan yksityispiirin hiljaisena tukipilarina, huomaa nyt olevansa kahden nopeasti erkanevan maailman rajamailla. Kentin kuolinpesän menettäessä vaimonsa käytännössä perinnöttömäksi ja hänen läheisyytensä Camillaan on tarkkailun alla, ja kuiskaukset viittaavat siihen, että jopa hän on hiljentynyt epätavallisen paljon. Kuningattaren puoliso näyttää alkavan tajuta, ettei hänen piirinsä ehkä olekaan yhtä uskollinen tai suojattu kuin ennen. Syvempi haava piilee kuitenkin Kentin ja Catherinen yhä näkyvämmässä siteessä. Camillan aiemmin vain täydellisenä valokuvana pitämä Walesin prinsessa on nyt saavuttanut vaikutusvaltaa alueella, jota Camilla ei koskaan odottanut. Herttuan läheisyys Catherinen kanssa päätöstä edeltävinä kuukausina oli enemmän kuin symbolista. Se oli strategista. Lähteet kertovat, että Camilla otti Charlesin asian puheeksi suljettujen ovien takana ja kyseenalaisti, miten tällaisen perintöä muuttavan liiton oli annettu kasvaa hillitsemättä. Mutta Charles, aina diplomaattinen, kertoi hänelle, että se oli heidän huomiotta jäävää. Sisäpiiriläisten mukaan
Tuo hetki merkitsi käännekohtaa. Camilla oli odottanut vuosikymmeniä päästäkseen seisomaan kruunun rinnalla. Nyt hän näki kruunun kallistuvan poispäin hänestä ja kohti naista, jota hän aiemmin aliarvioi. Vielä raivostuttavampia ovat vahvistamattomat, mutta itsepintaiset huhut, että Camilla yritti puuttua asiaan ennen asiakirjojen allekirjoittamista. Jotkut väittävät, että hän otti yhteyttä välikäsien kautta ja varoitti Kentiä, että tällainen päätös häiritsisi kuninkaallista yhtenäisyyttä ja sarattaisi suvun julkisuuskuvaa. Mutta herttua, joka pysyi johdonmukaisesti hiljaa, ei vastannut. Ja kun uutinen levisi, Camillan raivo ei kohdistunut pelkästään häneen. Se oli suunnattu Carleen. Kuninkaan kieltäytyminen pysäyttämästä tapahtumia on muodostunut jännitteeksi, jota harvat kuninkaallisen sisäpiirin ulkopuolella todella ymmärtävät. Lähteet kertovat kovista äänistä suljettujen ovien takana. Camillan syyttämisestä herttuaa, näkökulman valitsemisesta uskollisuuden sijaan ja Carlen vastauksesta aavemaisella tyyneydellä, joka vain raivostutti Camillaa lisää. Nyt Camillan kerrotaan siirtävän huomionsa menneisyyden torjumisen sijaan tulevaisuutensa vahvistamiseen. Keskustelujen kerrotaan olevan käynnissä hänen omien liittolaistensa aseman parantamiseksi kunniarooleilla, ritarikunnan arvoilla ja suojelussuhteilla. Hänen strategiansa on tasapainottaa vaikutusvaltansa sisältäpäin, mutta tässä piilee ironia. Catherine on kieltäytynyt sitoutumasta. Kasvavasta suosiosta huolimatta hän ei ole antanut julkisia lausuntoja, välttänyt kostotoimia ja pysytellyt etäällä kytevästä konfliktista. Ja näin tehdessään hän on saanut aikaan entistä enemmän ihailua sekä palatsin sisällä että ulkopuolella. Camillalle se on raivostuttavin taktiikka kaikista. Vaikeneminen. Aikoinaan hänen suurin aseensa kuuluu nyt jollekin toiselle. Mutta samaan aikaan, kun vanhempi sukupolvi taistelee, nuorta prinssi Louiseta muovataan jotakin paljon suurempaa varten kuin olimme kuvitelleet. Hänen ei koskaan pitänyt olla muuta kuin taustalla näkyvä kuninkaallinen vauva. Mutta kohtalo ja herttuan rohkea päätös ovat työntäneet prinssi Louisen tulevan monarkian sydämeen. Kun kuiskaukset mentoroinnista ja salaisista suunnitelmista pyörivät, yksi asia selviää. Tätä poikaa valmistellaan muuhunkin kuin omaisuuteen. Palatsin käytävillä on käynnissä hiljainen uudelleenarviointi. Prinssi Louis, joka aiemmin oli naurava taapero kuninkaallisella parvekkeella, on alkanut ilmestyä paikoissa, joita kukaan ei odottanut. Hänen aikataulunsa on hiljaa lisätty hienovaraisia seremoniallisia rooleja, ja hän seuraa vanhempia kuninkaallisia tilaisuuksissa. Noudattaa valtion rituaaleja. Ja on jopa läsnä suljettujen ovien takana pidettävissä keskusteluissa, jotka on tyypillisesti varattu vanhemmille perillisille. Sisäpiiriläisten mukaan tämä ei ole sattumaa. Kyse on koreografiasta. Ja kaiken ytimessä on herttuatar Catherine, jonka vaikutusvalta ei ole enää pelkästään äidillistä, vaan yhä enemmän institutionaalista. Hänen kuriin ja arvokkuuteen perustuva ohjauksensa muovaa Louisia tarkoituksenmukaisena, ei etuoikeuksien omaavana prinsessana. Samalla kun maailma väittelee otsikoista, hän valmistaa nuorinta lastaan johonkin syvempään, johonkin symboliseen. Mutta hän ei tee sitä yksin. Kulissien takana prinsessa Anne on astunut rooliin, jota kukaan ei julkisesti tunnusta. Mentori, strategi, Louisin ulkokuoren hiljainen arkkitehti. Anne, teräksinen kuninkaallinen, jota usein sivuutetaan äänekkäimpien hahmojen suosiossa, on kertoman mukaan ottanut pojan siipiensä suojaan. Lähteet väittävät, että Sandringhamissa, kaukana melusta, hän isännöi yksityistunteja, joissa opetetaan paitsi kuninkaallista protokollaa, myös sisua, kestävyyttä ja velvollisuuden tuntoa. Ominaisuuksia, joiden Kent itse uskoi murentuneen muissa. Eräs sisäpiiriläinen kuvaili ilmapiiriä lähes sotilaalliseksi tarkkuudessaan, mutta oudon lempeäksi. Louis kuuntelee, omaksuu ja reagoi uteliaasti vastustuksen sijaan. Ja juuri tuossa harvinaisessa nuoruuden ja kurinalaisuuden yhdistelmässä monarkia näkee yllättävimmän valttinsa. Kentin ele, jota aiemmin pidettiin omalaatuisena, on nyt kuninkaallisten asiantuntijoiden uudelleenarvioitavana mestarillisena vaikutusvaltana. He väittävät, että antamalla perinnön nuorimman Cambridgein käsiin hän on muuttanut monarkian symbolista perintölinjaa, ei laillisesti, vaan emotionaalisesti. Uusi sukupolvi, he sanovat, tarvitsee uuden narratiivin. Ja Louis, jota skandaalit eivät ole koskettaneet ja joka on syntynyt uudistettuun kuninkaalliseen kehykseen, sopii tähän rooliin aavemaisen tarkasti. Kyse on vähemmän tittelistä, enemmän sävystä, vähemmän vallasta, enemmän käsityksistä. Kent ei perinnyt perinnöksi vain maata. Hän peri filosofian. Ja sitten tuli viimeinen lainaus. Yksityisissä muistiinpanoissaan Kentin kerrotaan jättäneen rivin, joka on sittemmin muotoiltu Catherinen yksityiseen työhuoneeseen. Siinä lukee, hän ei tule hallitsemaan, mutta hän määrittelee uudelleen, mitä kuuluminen tarkoittaa. Tuo yksi lause, kryptinen mutta syvällinen, kertoo kaiken.
Louis ei ehkä koskaan kanna kruunua, mutta hänestä voisi hyvinkin tulla siirtymävaiheessa olevan monarkian moraalinen kompassi, hiljainen vastakohta äänekkäämmille hahmoille, vakaa perillinen pidättyvyyden, armon ja maadoitetun auktoriteetin perinnölle. Mutta juuri kun pöly näytti laskeutuvan, yksi viimeinen käänne saisi vavisuttamaan kruunun. Aluksi se jäi huomaamatta, ja se oli hautautunut syvälle omaisuuden siirtosopimuksen lakitekstiin, mutta päiviä myöhemmin löydetty lauseke on nyt sytyttänyt paniikkia kuninkaallisten lakimiestiimien keskuudessa. Se ei ainoastaan sinetöi prinssi Loun perintöä, vaan se myös estää pysyvästi kaikki haasteet Andrewn suvusta. Sota näyttää olevan kaikkea muuta kuin ohi Kentin herttuan historialliseen testamenttilahjoitukseen kohdistuneiden reaktioiden tulvassa. Huomio keskittyi nimiin, omaisuuksiin ja otsikoihin, mutta syvällä siirtosiakirjan viimeisillä sivuilla, juuri ennen lopullisia allekirjoituksia, oli lauseke, joka oli niin kirurginen ja täsmällinen, että sen vaikutukset eivät täysin hahmottuneet. Ennen kuin nuorempi oikeusavustaja nosti hälytyksen. Tämä lauseke, joka tunnetaan nyt palatsin muurien sisällä työsulkuna, kieltää nimenomaisesti Yorkin herttuan jälkeläisiltä omaisuuden jälleenmyynnin, perimisen tai osittaisen lunastuksen. Beatrice ja Eugenie eivät ainoastaan jääneet alkuperäisen siirrosta ulkopuolelle, vaan heitä estettiin nyt laillisesti koskaan vaatimasta takaisin sitä, mitä aiemmin pidettiin osana heidän esi-isiensä perintöä. Lauseke ei ollut moniselitteinen. Se oli ilmatiivis ja harkittu. Heti kun lauseke lykättiin, tunnelma kuninkaallisissa asianajotoimistoissa muuttui hiljaisesta huolesta laskelmoituun kaaukseen. Neuvonantajat yrittivät selvittää, voitaisiinko sanamuotoa kiistää, muokata tai laimentaa. Mutta aina menetelmällinen Kent oli ennakoinut vastustusta. Lauseke oli kerroksittain rakennettu ja sitova sukupolvien ajan. Sitä vahvistivat yksityiset trustit, ja se oli suojattu kuninkaalliselta ohitukselta. Beatrice ja Eugenie, jotka aiemmin olivat vain tyrmistyneitä, ovat nyt tiettävästi raivoissaan. Molemmat sisaret ovat palkanneet erilliset yksityiset lakimiestiimit, ja heidän asianajajiensa ja kuolinpesän hoitajien välillä on jo vaihdettu luottamuksellisia kirjeitä. Silti toistaiseksi mikään ei ole liikkunut paikaltaan. Herttuan viesti ei ole ainoastaan pysyvä, se on peruuttamaton. Suljettujen ovien takana lauseketta analysoidaan paitsi sen sanoman myös sen merkityksen perusteella. Symboliikka on kiistaton. Se on pysyvä portti, perintö, joka ei ole kirjoitettu tunteisiin, vaan lakiin. Ja vaikka Andrew on pysynyt pitkälti hiljaa, lähteet sanovat, että hänen raivonsa on tuskin hillittävä. Hän pitää lauseketta harkittuna nöyryytyksenä, joka ei kohdistu ainoastaan hänen tyttäriinsä, vaan leimaa koko hänen suvunsa kelvottomaksi perimään kuninkaallista jatkuvuutta. Se, että kukaan korkea-arvoinen kuninkaallinen ei ole julkisesti puolustanut tyttäriään, lisää vain nöyryytystä, ja hiljaisin ääni on prinssi William. Vaikka hän ei ole sanonut mitään, useat avustajat vahvistavat, että hän tarkisti lausekkeen viikkoja ennen sen viimeistelyä. Hän ei vastustanut. Itse asiassa eräs palatsin sisäpiiriläinen kuvaili hänen ilmettään sen lukemisen jälkeen rauhalliseksi hyväksynnäksi. William, aina taktikko, on ehkä nähnyt lausekkeen ei konfliktina, vaan selkeänä päätöksenä. Monarkia on nyt ristiriitaisessa tienristeyksessä, ei laillisesti, vaan moraalisesti. Kentin herttua on viimeisessä poliittisessa eleessään katkaissut suvun lausekkeella, jota mikään kruunu ei voi perua. Kyse ei ollut vain maasta. Kyse oli perinnöstä, seurauksista ja vallasta. Hänen viimeinen tekonsa ei ollut kovaääninen, mutta sen kaiku kaikuu kuninkaallisessa historiassa vuosikymmenten ajan. Ovi on suljettu, eikä avainta ole jäljellä. Kruunujen, linnojen ja vuosisatojen salaisuuksien maailmassa joskus odottamattomin perillinen on se, joka muuttaa kaiken. Kiitos katsomisesta. Älkää unohtako. Tykätit Lakabanin seuraavassa